Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on Saksan laivaston taistelulaiva Tirpitz. Seuraatko videoitani, mutta et ole vielä tilannut kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Tilaaminen on ilmaista. Kiitos jo etukäteen. Mutta sitten tunnarin kautta kohti videota. Tirpitz oli Saksan laivaston Bismarck-luokan taistelulaiva, jonka vesille lasku tapahtui vuonna 1939 ja se liittyi laivastoon vuonna 1941. Se sai nimensä amiraali Alfred von Tirpitzin mukaan. Sen oli tarkoitus häiritä kauppameren kulkua. Aseistusta tästä löytyi seuraavasti. 8 kappaletta 38 senttimetrin SKC-34 tykkiä kaksiputkisissa torneissa. 12 kappaletta 150 mm tykkiä kaksiputkisissa torneissa. 16 kappaletta 105 mm ilmatorjuntatykkiä kaksiputkisina. 16 kappaletta 37 mm ilmatorjuntatykkiä kaksiputkisina. 20 kappaletta 20 mm ilmatorjuntatykkiä yksiputkisina. 8 kappaletta 533 mm torpedoputkea sekä 4 lentokonetta. Teknisinä tietoina voisin kertoa sen vielä, että maksimipaino tällä oli 52 600 kiloa. Pituutta 251 metriä. Leveyttä 6 metriä ja sysäys tällä oli 8,7 metriä. Ensimmäinen taistelu oli edessä 22. kesäkuuta, kun operaatio Barbarossa alkoi. Operaatio Bolten Flottenissa tarkoitus oli houkutella Neuvostoliiton Itämeren laivasto ulos Kronstadtin satamasta, jolloin Saksan raskaat pinta-alukset olisivat tuhonneet ne. Tirpitz osallistui operaation vartioiden Ahvenanmaan vesillä 26. elokuuta alkaen ja lopettaen 2. syyskuuta. Operaatio Sportpalast. Saksalainen tiedustelu havaitsi Venäjälle matkaavan saattueen PQ-12 Jan Mayenin saaren lähistöllä. Saari sijaitsee Jäämerellä. Merellä oli myös Murmanskista palava saattue UP-8. 6. maaliskuuta vuonna 1942 Tirpitz lähti liikkeelle Trondheimista saattajinaan 5 hävittäjää. Saksan laivasto-osasto ei kuitenkaan päässyt huomaamatta merelle asti. Britannian laivaston vara-amiraali Alban Curtisin komentama laivasto-osasto, johon kuului taistelulaiva HMS Duke of York, taisteluristelijä HMS Renault sekä 6 hävittäjää. 6. maaliskuuta amiraali Toveen johdossa lähti Skapaflowsta lentotukialus HMS Victorious, risteilijä HMS King George 5 sekä 6 hävittäjää liikenteeseen. Osastojen oli tarkoitus kohdata Jan Mayen eteläpuolella. Laivastot ei kuitenkaan löytäneet myrskyssä toisiaan. 9. maaliskuuta sää selkeytyi, jolloin Victoriukselta lähti 6 torpedopommittajaa etsimään saksalaisia. Vajata tuntia myöhemmin 12 pommittajaa liittyi etsintöihin. Nämä koneet oli jo sitten varustettu torpedoilla. Tirpitz löytyi ja taisteluun saapuivat paikalle nämä hävittäjät. Tirpitz purjehti vastatuuleen ja pakotti alpakoneet hyökkäämään haluamastaan suunnasta. Yksikään torpedo ei osunut maaliin ja 2 alpakorea ammuttiin alas. Tirpitz suuntasi joukkoineen kohti Norjan vuonoja, ennen kuin paikalle lähetetyt pommikoneet saapuivat. 9. maaliskuuta alus saapui länsivuonoon, ja josta se sitten 12. maaliskuuta jatkoi matkansa Trondheimiin. Alus joutui huhtikuun lopulla 26. Britannian ilmavoimien NO4 Groupin Halifax-lentokoneen ja 10 NO5 Groupin Lancaster-pommikoneen kohteeksi. Tämän jälkeen se kohtasi vielä 23 Halifaxia ja 11 Lancasteria. Kesäkuun puolivälissä
Norjaan sijoitettujen Saksan laivaston polttoainetilanne parantui. Ja aloitettiin valmistautuminen operaatio Rösselsprungiin. Sen tarkoituksena oli iskeä liittoutuneiden Jäämeren saattueisiin. Aluksesta muodostettiin kaksi osastoa. Toisen osaston johtaja-aluksena toimi Tirpitz. Kohteena oli saattue PQ-17, joka muodostui 34 rahtialuksesta. Saattue kuljetti sotatarvikkeita. Saattue kuitenkin hajantui ja näin tämä operaatio peruttiin. 23. lokakuuta Tirpitz lähti kohti Trondheimia, jossa oli huoltohenkilöstö paikalla. Huolto toteutettiin vaiheittain, jotta alus säilyisi kuitenkin toimintakykyisenä koko ajan. Lokakuun lopulla liittoutuneet tekevät yrityksen aluksen upottamiseksi. Sukellusveneellä epäonnistuen tässä. Operaatio Paderborn. Operaatio toteutui maaliskuussa 1943 ja sen tarkoituksena oli saksalaisten raskaiden pinta-alusten siirto Pohjois-Norjaan. Poken vuonna oli 7. maaliskuuta saapunut taisteluristeilijä Scanhorst. Tirpitz ja Lutsov saapuivat sinne muutaman seuraavan päivän aikana. Alukset lähtevät kohti pohjoista 22. maaliskuuta ja saapuvat aamuyön tunteina 24. maaliskuuta altavuonoon. Operaatio Sicilien. 6. syyskuuta Tirpitz mukanaan Scanhorst sekä 3 hävittäjälaivuetta lähtee altavuonosta merelle tehtävänään tuhota liittoutuneiden huippuvuorilla olevat tukikohdat. Tämän vuoksi hävittäjille oli kyydissään 1 pataljoona alppijääkäreitä. 9. syyskuuta saksalainen laivasto-osasto palaa takaisin altavuonoon. 12. marraskuuta Tirpitz tuhotaan operaatio Keitsimissä, jossa käytettiin jälleen lankastareita. Britannian kuninkaallisten ilmavoimien 617 ja 9. laivueen koneet lähetettiin tuhoamaan Tirpitz, joka oli silloin ankkuroitu Tromssan edustalle. Hyvän näkyvyyden vallitessa ainoa näkemä este oli laivan tekemä sumu. Lansastareita osuivat laivaan 3 5400 kilon tolpeipommilla. Pommit osuivat vasemmalle puolelle, ensimmäinen Anton ja Bruno-tornien väliin, mutta sehän jäikin suutariksi. Toinen osui komentosillan tasolle ja 3. Käsar-tornin lähettyville. Tästä aiheutui massiivinen räjähdys ja Tirpitz upposi jääden köli ylöspäin. Laivassa oli tällöin 1000 miestä ja kaikki saivat surmansa. Hengissä säilyi vain laivan 700 miestä, jotka olivat maissa räjähdyshetkellä. Vuonna 1945 hylyn osti norjalainen Höftingin pelastusyhtiö, joka purki sen sitten vähitellen. Vielä 1960-luvulla aluksesta oli osia jäljellä. Nykyisin sieltä löytyy vain joitain irrallisia romun kappaleita. Rannalla on muistomerkki sekä valtava vedestä täyttynyt kuoppa, jonka aiheutui yhdestä tolpeipommista. Tässä tämänkertainen video. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!